puuhapaska, koska me mitataan se sun kyrpäs? No nyt mitataan. Joo, no, kiva. Laskepa laskimella. No otetahan esiin. Ootas 10 jaettuna 5 on yhtä kuin 2 senttimetriä, vittu. Joo, no saatana, vittu, ei se näin iso mulla oo kyllä. Ei läheskään. No mä ajattelinkin, että se on aivan väärin laskettu. Joo, vittu niin, laskin saatana. Väärin meni ku perseen halkoo. Oho, no ei se mitään, mä tästä menettiin dildoa. No hei, puuhapaska, perseenreikä. Joo, no joo, moi moi. Oi perkele, saa pillua tänäänkään. Vittu, pitää soittaa 0700 numeroa. Alo, saako siellä nussia? Saako? No vittu, ei antanut nekää persettä. Vittu, mitä sitä tekis? No vittu, pitää varmaan sitten masturboida kotona. Mutta vittu, kun mä laskin mun kyrvän väärin, ei voi olla mulla näin iso. Vittu, mitä kortsu, voi perkele. No vittu, no, mitä sinä olet mieltä? En mä tiedä! No ei se mitään. Vittu, omahan on vikani. Vittu, ei perkele, pitääköhän mun taas sekaantua eläimiin siellä farmilla sitten kun pääsee. Vittu, vois pyyhkiä mällit tähän paperiin, kun jos ei se hevonen oikein tykkää, kun mä sille rättästän. Mutta vittu, vois sitten vähän, no joo, kyllä se mulle varmaan antaa. En kai mä nyt niin epätoivoinen oo, etten mä siltäkään sais. Kyllä mä siltä saa. Mutta tiedätkös kuule mitä? Mä ajattelen, että jos nyt käytäis vaikka vähän pilluringillä. Saanko mä tulla kyytiin? Kiitos! Ohoja, oli se kiva matka kyllä. Vittu nuuskaa. No, mä jaksa. Vittu, tiedätkö kuule, mulla on tästä tällainen kartta, joka vie suoraan Ilotaloon. Kuule, kyllä sen pitäisi olla tuolla päin. Mennään sinne, niin saadaan pillu. Ai saatanan perkele! Vittu, mun puutarha menee pilalle, kun sä tuon näitä perkeleen kiviä tänne saatana! Vitu huora! Perkele saatana, vittu et ikinä saa munaa multa, vitu paska kusiaiva saatana! Ja minkäs minä sille voin? Olen vain appa. Perkele! Vittu turva kiinni saatana! Vittu huoralla lähde mikinkä saatana! Vittu! Hohoja, älä nyt valita! Älä jaksana! Perkele, vittu! Vittu se on saatana! Tää on mun pien saatana, vittu! Täällä on pillunkarvoja. Täällä se vuorotalo varmasti on. Jossain täällä se on. Minä löydän sen mällirättini avulla. Se on minun onnenkaluni. Kyllä se täältä jostakin löytyy. Olepas sinä hauska. No, mä soitan vielä. No en mä viittikään. Vittu, pistähän takaisin takataskuun. No mutta, perkele, jatketaan sitä matkaa, niin kyllä se varmaan sieltä löytyy. Kun ei se oikein täällä ollut, mutta kyllä mä uskon, että sieltä löytyy naisraktoreitakin, niin sä voit vähän niitä sitten lykkiä siellä, mutta mennään nyt, jatketaan matkaa. Ui vittu, tuu nopeaa katsomaan, täällä on paskaa. Ne on varmaan harrastanut anaaliseksiä, ihan varmasti on, minä olen aivan 100% varma. Olen varma. Ei, tulkaas tänne pojat. Ei ehi. Mä etin pillua, perkeleen huora. No minä on kyllä huora, mutta et sä kyllä multa aivan pillua saa, mutta tää pukki sulle antaa varmasti. Sitä on monet pojat lykkinyt. Perkele vittu äärin meni saatana lutka. Minä on lutka. Vitun paska. Sulla on niin pieni mulkkukin. Perkele! Vittu, kuka sanoo niin saatana? Vittu, mälliä. Perkele! Vittu saatanan homo. Ai niin, mutta sä et ookaan homo, sä oot lesbo.
Vitu! Saatana! Onneksi et oo mun vaimo! No onneksi en olekaan. Perkele saatana! No niin vitu reaktori, ota kiinni saatana! Vie se kauhalla vitu helvettiin täältä! Perkele! Älä koske mun reaktoriin! Oho, se on se tori! Ei perkele! Hai bye bye! Hai vittu! Perkele! Mitenkä tätä oikein pannaan, kun tuo kalastaa tosi? Ja kyllä sit on ainakin ne pojat lykkinyt, mutta En mä sun... Kiihottaa. Mä otan ton mun mällirätin mukaan, niin saa... niin menee paljon paremmin se orgasmi. Juu, no. Mä tuun käymässä sitten myöhemmin, joo hei. Häplä. Oi perkele! Perkele! älä valita siellä, et saa persettä illalla. Niin justi. Oi saatana, perkele! Perkele! Oi perkele! Apua! Dadillandillanda. Perkele! Halo? Perkele. No niin, että mitä oli asiaa? No justiin sitä vaan, että vaikka jos tulisi sittenkin meille illalla. Joo, varmahan tuu. Joo, no tuu, niin saa perstä. Oi perskule, mä tuun ihan varmasti kuule. Heti. Joo, et tuu vaan. Joo, perkele, hei. Joo, nyt pitää mennä. Mä saan sittenkin illalla. Eikö aika hyvin? Vielä sulle pitäisi traktorilikka hommata, niin sitten saisit sinäkin. Oltais molemmat yhtä onnellisia kuin Opelin omistajat. Perseen suti. Tällaista tarvii sitä illalla. Vittu. Yhtä ruskeaa kuin mun mälli. Oi perskule. Oi perkele. Aika hauskaa muuten. Joo no. Mutta mennähän nyt saatana, että ei jaksa koko päivää odottaa. Hei, onko sulla mälliä naamassa? Joo, tuli tuossa kun kaivon persettä matkalla. Ei, kun on härskiä juttua sulla. En tiedä sittenkö annankaan. No ei, kyllä mä anna. Joo, me otin kortsuja mukaan, kyllä. Amisviiksetkin kasvo matkalla jo. Jaa, no kyllä mä sitten, sä oot niin ihuna, ihku. Joo, kyllä mä sen tiedän. Eikös niin? Ei perskule. Juu, mutta muista, että et nussi liian kova. No en, tää on vasta mun eka kerta ikinä. Perkeleksä sä sitä tiennyt saatana? Huodelutka perseireikä. Juu, kyllä mie sen arvasin. Sehän näkö sun naamasta, joku lakkaa saamasta. Joo. Juu, näin on, kyllä näppylät on näin, joo. Että, vaan tietää, että menisikö. Perke pöhinen nämä vittu, mä jaksan pitää sinne koko ajan. Taas viideltä kukko käy navet antaa, näkit silmiltä kauhea kiekaisu saamukin sahtia, renki tää kulauttaa. Kyllä maalla on mukavaa.